sosiaalisesti rajoittuneiden tekijöiden. Kiitoksia, Pertti. Kertoo kameralle ja yleisölle semmoinen pikkuinen nyanssi, että niin hämmästyttävä kuin se onkin, niin minä olen opettanut Pertti Jarvaa tekemään sarjakuvia. Kyllä se on, kun idean Fingerporia, niin siellä Ossi Mäntylä oli minua turmelemassa. Mutta jos mennään Jan Koivulaaksoon, niin löysin tällaisen mojovan sitaatin. Kokoomus on talouskasvun suurin vihollinen. En muista, oliko se blogin otsikko vai alaotsikko. Haluatko avata tätä illan teemaan sopivaa kaunista ajatusta? No, tätä mä lähestyn monelta kantilta tietysti, mutta kyseinen merkintä käsittelee sitä, että kapitalismi on kykenemätön turvaamaan omia elinehtoja ja laajentumispyrkimyksiä, eli työvoiman uusintamista. Ja tästä päästään siihen, mistä olisi mielekkäämpää puhua, eli sosiaali- ja terveyspalveluiden järjestämiseen. Ja tällä hetkellä iso kysymys Helsingissä on se, että pitääkö yksityistä ulkoistaa enemmän vai ei. Ja aika pitkälti muut on sitä mieltä, että ei, koska se on epätehokasta ja kallista ja heikentää laatua, ja kokoomus haluaa näin tehdä. Ja siksi olisi kiva kuulla Ossilta, että mitä perusteluja hänellä on esimerkiksi ajaa lisää terveyspalveluiden ulkoistamisia Helsinkiin. Dan, mä kuvittin, että mä olin tässä kuohaava, mutta sä heität aika hyvää läppää, että niin kun sä sopisit varmaan paremmin tähän. Meillä on Helsingissä on ongelma, että meillä tuotetaan terveyspalveluita ihan älyttömältä ja huonosti. Me ollaan nyt nähty se, että mihin tämä julkinen sektori pystyy, ja se, sori nyt vaan, mutta se ei tee kovin paljon vaikutusta. Mun mielestä meidän pitäisi yksityistää niin erittäin rankalla kädellä terveyskeskuksia. Ja meidän pitäisi ottaa tästä Espoosta mallia. Espoossa on tällainen kokeiluidea, että siellä pari terveyskeskusta laitetaan. Julkinen terveyskeskus, yksityinen terveyskeskus tuotetaan samalla demografisella määrällä, ja sitten katsotaan sitten 4 vuoden päästä, että kunde oikeasti tuotti paremmin näitä palveluita. Tällä hetkellä tilanne on se, että kuntien eläkevakuutuksen tekemän selvityksen mukaan noin puolet ja isoissa kaupungeissa reippaasti yli puolet kunnista on palauttamassa ulkoistettua tuotantoa omaksi toiminnaksi, koska se tulee kalliimmaksi, laatu on heikentynyt. Ja sen lisäksi tietysti työehdot on tämän ulkoistamisten myötä heikentynyt. Tässä on sen lisäksi, että terveyspalveluissa kaikissa näissä keisseissä, joista on perusteellista tutkimustulosta, paitsi yksi poikkeus, yksi terveysasema Tampereella, joka Attendo pyörittää, niin on hinnat noussut ja myöntää muut terveysosakeyhtiöt myös näissä selvityksissä. Tämän lisäksi se on vielä johtanut siihen, että koska saatavuus on heikentynyt, päivystyskäynti julkisella puolella on lisääntynyt, niin myös julkisen puolen kulut ovat lisääntyneet samalla, kun ei ole pysytty niissä kustannusraameissa ulkoistetuissa terveyspalveluissa, missä kilpailuissa on pysytty. Ja mä mielellään kuulen, jos sulla on yhtä ainuttakaan selvitystä, oikeaa tutkimustulosta tästä näin. Ei ole vielä hirveän hyviä selvityksiä siitä, että tämä tulee kalliimmaksi, mutta kaikki olemassa olevat Suomessa tehdyt viittaa siihen, esimerkiksi Mikkeli, Karjaa, Hämeenlinna ja niin edelleen. Anna mielellään esimerkkejä. Tampereella oli yksi keissi just siellä. Sitten Eliakson muusta referenssi oli se Rääkkylä vai mikä Ylen uutisten mukaan, jossa selkeästi oli parempi tuotto. Ja mä itse tunnen... Se on yksi uutinen, onko sinulla mitään tutkittua tietoa? Mä tunnen Hakunilan terveyskeskuksen vastuulääkäri. Ja tiedätkö mitä hän kertoi? Hän kertoi semmoisen jutun, että hän ei koskaan enää mene julkisen sektorin töihin. Tiedätkö minkä takia? Sen takia, että hän ei pysty vaikuttamaan työoloihinsa siellä. Hän on yksityisellä, hän saa palkkaa sieltä saman verran, hän pystyy vaikuttamaan siihen työoloihinsa. Julkisella tämä ei ole mahdollista. Ja tiedätkö, mikä on paras mahdollinen yksityisen terveydenhuollon kilpailuetu? Se on julkinen työehtosopimus. Kunnallinen työehtosopimus. Niin, jos kilpailutetaan asioita, niin sitten olisi tietenkin yksi hyvä kilpailutuskriteeri, että kaikissa on samat työehdot ja sen jälkeen loppuisi tämä ulkoistaminen siihen niin, koska ainoa mistä minkäänlaisia säästöjä voi ensin pyrkiä lähteä perustelemaan, niin on se, että heikennetään työehtoja, palkkaussopimuksia, lomia ja niin edelleen työntekijöillä. Ja tämä, mistä sä nyt lähdit liikkeelle, tämä on vähän sama, jos puhutaan koulumaailmasta, niin ainoastaan ammattiryhmäopettajat otetaan huomioon, mitään muita ammattiryhmiä, niin usein terveyspalveluissa mietitään ainoastaan lääkäreitä. Ne on aika pieni vähemmistö siitä porukasta, joka tuottaa terveyspalveluita, lääkärit. Ja oikeastaan heidän työehdoissaan nyt ei mun mielestä ole ihan merkittävän suuria parannustarpeita suhteessa muuten työmarkkinatilanteeseen Suomessa. Otetaan sitä keskustelua pikkasen laajemmaksi, kun mietitään pelkästään tätä lääkäreitä ja sairaanhoitajia. Ongelma niin kuin julkisen sektorin palveluntuotannossa on se, että siellä palvelun käyttäjä on kuluerä.
yksityisellä sektorilla se on taas tuloerä. Se on asiakas, joka tuottaa rahaa. Ja tämä on se peruslähtökohta, jonka takia yksityinen on niin kuin parempi tuottamaan siis standardoituja palveluita, joissa oikeasti on kilpailu. Nyt jos me tultuisiin pois tästä teoriasta, niin mä kysyn sulta jo kertaalleen, mä olen toistanut tämän kysymyksen. Onko olemassa yhtään sellaista selvitystä, missä yksi Tampere-keissi, jossa on muutama prosenttiyksikön säästöjä saatu siinä, että on ulkoistettu joku terveysasema ja samaan aikaan näiden ihmisten työehdot on romahtanut. Mulla on pöydällä joka päivä ammattiliitossa kyseisen työnantajan Attendon asiakkaiden työvuororiitoja setvittävänä. Tänään viimeksi sain semmoisen 30 työvuoron kuvailman yhdeltä ihmiseltä. Kahdessa työvuorossa ei ollut semmoisia, mistä me joudun lähestyä heitä ja mistä me joudutaan käymään todennäköisesti pitkä riita oikeusteitse. Mutta tämän lisäksi mitään selvityksiä sulla tiedossa siitä, että olisi tullut edullisemmaksi tai että olisi pysytty niissä kustannusraameissa, kun kaikki olemassa oleva tutkimustulos viittaa päinvastaiseen. On tämä kuntien eläkevakuutuksen teettämä tutkimus, eilen julkaistiin ammattiliittojen EU-yhdistön niin. IPSUn selvitysasiasta. Haluatko kertoa? Vai onko tämä vain fiilistä sen mukaan, että sehän on kokoomuksessakin vähemmistössä, koska ei sielläkään kaikki halua ulkoistaa. 80% kuntapäättäjistä pääkaupunkiseudulla on niin. Sitä mieltä, että ensisijaisesti sosiaali- ja terveyspalveluita pitäisi kehittää sillä, että kehitetään kunnan omaa tuotantoa. Kokoomuslaisen 30 Helsingissä, niin tässä ei kaikki kokoomuskelaisetkaan tätä mieltä. Jos mä puhuisin yhtä pitkään kuin Danni, tässä oltaisiin varmaan puolueen asti. Mä totean lyhyesti sen, että meidän pitää lähteä kokeilemaan tätä. Meidän pitää olla oikeita dataa. Espoo tekee tätä, Helsingin pitää tehdä samaa. Mennään vähän enemmän eteenpäin aiheessa. Espoosta ei ole vielä mitään dataa olemassa. Odotetaan sit vaikka sitä, että ne olemassa oleva data puhuu sen puolesta, että tuotanto itse. Sikäli, että nyt jos yksityistetään tai ei, niin minkälaiset tällaiset, pitäisikö asettaa jonkinlaisia tällaisia reunan ehtoja, esimerkiksi just niin kuin nyt oli puhetta hoitajien määrästä per hoidettava ja näin, niin pitäisikö kirjata lakiin jonkinlaisia tällaisia taattuja asioita ja minkälaisia ne pitäisi olla, jos olisi siellä ollut tällä kertaa. Kiitoksia. Jos katsoo, niin kuin mitä tässä vasemmistopuolella lähti julistamaan tässä hoitajanormista, niin sehän täysin niin, sadan vuoden tapaista ajattelua. Miten ihmeessä meillä voi olla niin kuin modernissa, uudenaikaisessa hoitokodissa sama hoitajanormi kuin sellaisen kunnan hoitokodissa, joka on lähemmäs 80 vuotta vanha? No, mun mielestä varmasti on niin, että erilaiset palvelut vaatii erilaisia mitoituksia, mutta se, mikä pitäisi asettaa raamiksi, on esimerkiksi se, että nämä yksityiset firmat niin maksaisi markkinaehtoisia korkoja eikä tytäryhtiöilleen sillä, että ne pumppaa rahat veroparatiiseen niin kuin tällä hetkellä toimii. Eli on monta semmoista asiaa, jolla me voitaisiin rajata pois nämä yritykset markkinoilla ja tehdä asiat itse silleen, että kuntalaiset pystyy vaikuttaa palveluihinsa tämän olemassa olevan kuntademokratian rakenteiden kautta. Ja tämä on myös kaikkien selvitysten mukaan se, joka tuottaa parhaimman laatusta hyvinvointipalveluit meille. Hetkinen, kuulinko mä oikein? Kehuksä niin kuin suomalaisen terveyskeskusjärjestelmää nykyisessä kunnossa? No mä oon sanonut, että selvitysten valossa se toimii paremmin kuin nämä ulkoistamiskokeilut. Siis eihän meillä, kun näitä kokeilua on ollut hirveän pieni määrä, niin kun te ette halua lähteä kokeilemaan sitä. Mä argumentoin sillä tavalla, että meidän pitää lähteä kokeilemaan sitä muutamalla terveyskeskuksella 4 vuoden ajan. Otetaan pitkää dataa ja sitten saadaan tuloksia sekä tehdä päätöksiä, mutta tämä ei kelpaa teille. Te ette halua niinku sitä, että edes Kontulaan tulisi niitä lääkäreitä. Tämä on niinku tuosta vasemmistolaista ajatusta, että sitten on kiva, kun kaikilla menee yhtä vuodesta. No, aivan varmasti tulee vasemmistolaista ajatusta, siitä ei ole epäselvää, mutta tässä on nyt 15 vuoden datan pohjalta tehty selvityksiä ja sä et ole perehtynyt niihin ja sitten sä oot sitä mieltä, että haluaa kokeilla. Tämä on vähän ontoa tämä sun läppä. No, mennään eteenpäin ennen kuin Ossi saa vastata. Tämä on hirveän hauska väittely. Mä en ole saanut vielä kunnon kokoomuslaista vastausta tähän paljon esillä olevaan ajatukseen siitä, että yksityiseltä puolelta tuotot sitten paluu Suomesta ulos. Miten näkisit tämän, Ossi, tämän, miten vastaisit tähän? Jos miettii tällaista niin rakenteellista juttua taas, niin Helsingin kaupunginsairaala ja Attendo, niin tiedättekö mikä ero niin, että organisaatiossa on lähihoitajan ja toimitusjohtajan välinen ero Helsingin kaupunginsairaalassa, onko se 5 vai 6 hoitoporrasta, yksityisen sektorilla 2. Mitä tulee sitten tähän niin voittojen ulosvaluttamiseen Suomessa, niin kyllä me voidaan oikeastaan Suomessa vähän katsoa itseämme niin silmiin siinä. Minkä takia me ollaan rakennettu tämmöinen niin verojärjestelmä, joka
suorastaan kannustaa tällaiseen? Ruotsi käyttää yritysveroa, Virossa on alhainen, ja mitä tekee Suomi? Suomi pitää sen ylöspäin. Niin Ruotsissa on otettu käyttää tämmöinen samantyyppinen malli, mitä kokoomus innolla ajaa Suomeen. Ja täällä siellä sitten puhuttiin palveluiden haastamisena ja täällä on nyt puhuttu palvelualoitteesta, kun siitä on haluttu tehdä vähän myönteisemmän kuulosta. Nämä terveysfirmat, muutama iso, niin siellä on menty kohti tämmöistä aiemmasta julkisesta monopolista, joka toimii jollain tavalla. Sen laadusta on sitten omat selvityksensä, mutta nyt on menty kohti muutaman suuryrityksen tämmöistä harvainvaltaa ja näillä on satojen miljoonien kruunojen veroepäselvyyksiä. Siellä on romahtanut hoitopalvelut, siellä on terveyserot lähtenyt kasvuun ensimmäistä kertaa pitkiin aikoihin, mikä Suomessa on tapahtunut jo aikaisemmin. Ja sen lisäksi niin tämä on ulotettu myös kouluihin siellä, että myös opetuksessa on tällä hetkellä valtavia luokkaeroja Ruotsissa ja ne on lähtenyt kasvamaan. Ja tämä on se suunta, mihin kokoomus haluaa Suomessa. Me ei haluta. Jos keskitytään kuitenkin sairaaloihin, tai niin, Tästä näyttää tuleva laaja keskustelu. Tuosta mielestä, mikä se varsinainen kysymys oikein oli? Niin tätä, että no itse asiassa tämä lähti tästä verojen ulosmittauksesta, tai sitten ulos, ne tulee ulos karkauksesta. Miten käytännössä, voiko tehdä muuta kuin tarjota näille yrityksille porkkanaa miellyttävämpien verojen muodossa? Voisiko tätä jotenkin pyrkiä tukkimaan? Sitä on täysin irrelevantti kysymys. Oikea kysymys on se, että kuinka paljon meille maksaa yhteiskunnan se, että tuottaa palveluita. Siitä, jos sanotaan vaikka yhden case-esimerkki, että jos meillä on yritys, joka tuottaa sen palvelun samalla tasolla kuin mitä julkinen, niin 100 rahayksiköllä, niin julkinen kuluttaa siihen 130 rahayksikköä, niin mitä ihmeen väliä meillä on sillä, että se yritys ottaa 5 yksikön voiton sitten ja maksaa veronsa minne maksaakaan. Oleellisempaa yhteiskunnalle kuin se, että minne ne voittoverot, tuleeko sitä voittoa vai ei, niin paljon oleellisempaa on, että paljonko se kokonaiskustannus on. Niin nyt voisi puhua numeroilla, että seuraavaksi voidaan ottaa värityskirja esiin, jos mennään tälle esimerkin tasolle. Mutta mä vastasin jo kerran, mitä tälle voisi tehdä. Eli voisi kilpailutuksessa pistää ehdoiksi myös esimerkiksi sen, että minkä verran tai millä tavalla kilpailutaan lainoja, koska tällä hetkellä nämä yhtiöt pumppaa rahansa veroparatiiseihin sen kautta, että ne maksaa tytäryhtiöilleen semmoista niin kuin 5-kertaista markkinakorkoa ja sen takia ne ei voitoista tee voittoa yhdellä, eli ei maksa veroja lyhyesti. Tässä varmaan on tarvetta niin uudistaa verotusta, ja tämähän on hallituksen asia. Sinänsä niin, tämä on hirveän onnellinen siitä vasemmistoliittoon hallituksesta. Tiedätkö minkä takia? Mä oon hirveän onnellinen sen takia, että te olette luotettava kumppani muun muassa Euroopan politiikassa ja kuntapolitiikassa ja varmaan tässä veropolitiikassa. Tehän ylipäätään niin teihin voi luottaa. Esimerkiksi niin Helsingissä teillä on kuntapolitiikassa erittäin tiukka ryhmäkuri. Ja se on hyvä, sitä on saada päätöksiä aikaisemmin. No niin, kiitoksia teille. Tätä olisi mielellään jäänyt kuuntelemaan pidemmäksikin aikaa. Tätä voidaan jatkaa tässä baarin pöydässä.